No niin, teitä on nyt 10 täällä studiolla ja 1 on tuolla striimissä ja osa tekee tallenteelta. Niin katsotaan nyt vielä alkuun, että meillä olisi tää linja mahdollisimman tyhjänä. Eli jos te pystytte sinne tiivistämään jotenkin, vaikka se tulee huomattavasti eteen ja sillä tavalla, että saadaan tää linja jotakuinkin pysymään tässä tunnin aikana. Ja tulkaa vaan myöskin ihan rohkeasti eturivi sieltä edemmäksi. Eli lämpimästi tervetuloa Slow Motion -kurssille ja lämpimästi tervetuloa myöskin osalle ensimmäistä kertaa mun ohjaukseen. Tuttuja naamoja on kuitenkin kaikki. Ja meillä tosiaan nämä kesäkurssit pyörii nyt maanantai, torstai ja ensi maanantai ja torstai. Ja sitten pääsettekin jo kesälaitumille ainakin näiltä kursseilta. Ja meillä on täällä jokainen tunti live-striimattuna, eli siellä onkin Jenni meillä paikan päällä ja sitten myöskin saatte tuntitallenteet jälkikäteen ja ne on sitten vielä kuukauden ajan katsottavissa teillä. Ja ensimmäinen tunti meillä oli suuri osa teistä olikin siellä, niin vähän reippaampi tahtinen tunti ja nyt sitten hidastetaan vähän sen tahtia ja me tullaan tekemään tekniikkaa tänään ja myöskin tanssillista sarjaa. Ja ihan loppuun me tullaan tekemään kehonhuoltoa ja nyt kun mä koitan katsoa ja hahmottaa, että miten tänne mahtuu kaikki matot, niin varmaan mahtuu, kun sopu sijaa antaa. Eli lopputunnista keskitytään sitten myöskin siihen, että päästään venyttelemään ja huoltamaan vähän sitten kehoa. Ja otetaan ihan alkuun lämmittelyjä parin biisin verran. Osa on varmasti aika lämpimänä tässä vaiheessa, mutta osa ei ole lämpiminä ollenkaan vielä. Sanokaa sitten, jos musiikki on liian kovalla tai liian hiljaisella tai jos mun ääni ei kuulu. Hengitetään käsiä ylös sivukautta ja alas. Ota joustoa polviin. Hengitys sisään ja ulos. Ja noustaan päkiöille seuraavalla sisähengityksellä. Venytään kohti kattoa, voit päästää hartiat korviin ja tullaan täältä hallitusti alas. Jätä kädet ylös, paina kannat alas. Otetaan täältä venytys kohti kattoa ja sieltä sivulle. Ja yläkautta toinen puoli. Tullaan täältä ojennetulla selällä alas ja pyöreällä selällä ylös. Ja alas. Jätä ylös. Ja nyt voit valita. Voit joko ottaa täältä nilkasta kiinni. Tai voit astua tänne pitkän askeleen taakse. Ja täältä pyritään saamaan aktivaatiota ja venytystä tänne lonkan koukista ja alueen lihaksi. Toiselle puolelle. Ja ylös. Pyöräytä hartiat taakse.
Ja eteenpäin. Jätä keskelle. Lähde astumaan vähän leveämpään asentoon. Kannat kohti keskustaa. Täältä plie. Ota muutamia joustoja täällä. Vielä pyöräyttää hartioita taakse. Katso, että rinta ja lantio on päällekkäin. Varpaat ja polvet osoittaa samaan suuntaan. Ja tuodaan täältä kädet polville. Laitetaan hyvä asento. Ja lähdetään kiertämään yläkroppaa puolelta toiselle. Viimeisen kierron jälkeen palauta keskelle. Nosta vielä täältä vuoron perään. Kantapäitä, pahoittelut edellisille kurssilaisille. Ja samalla käden aalto. Paikalleen. Tullaan eteen taivutukseen. Kallistele lantiota puolelta toiselle. Kävelytetään jalat yhteen. Rullaa täältä ylös. Ja lähdetään vielä avaamaan rintaa oikein isoksi. Ja pyöristä selkeä. Tuo katsetta ylöspäin, hengitä sisään. Ja pyöristä. Viimeinen avaus. Tuo kädet sivukautta alas. Käydään vielä pikkusen kaularankaa lämmittelemässä. Eli tuo täältä päätä puolelta toiselle. Voit painaa sieltä vastakkaista hartiaa alas. Tehostaa vähän sitä venytystä. Voi olla, että ihan pelkkä kallistelu riittää tänään. Pyöräytä muutama alakaari puolelta toiselle. Ja ota muutama kokonainen ympyrä, pidä niska pitkänä. Ja vaihda suuntaa. Palauta keskelle. Paino vielä leuka kohti rintaa. Ja niska pitkänä. Leukaa ylös. Ja palauttele täällä. Voit ottaa sinne vielä jotkut omat pyöräytykset tai venytykset, mitä tuntuu, että kroppa tänään kaipaa. Ja tässä vaiheessa voi myös sitten hörpätä vettä, mikäli haluaa. Lyhyesti pohjustuksena jokaisella on varmasti jonkunlainen ajatus siitä, mitä slow motion on. Esimerkiksi hip-hopissa tai muissa katutanssityyleissä paljon käytetty tehokeino
ideana on se, että ikään kuin joku painaisi sitä hidastusnappia, mitä ikinä olettekaan tekemässä, niin se on hitaampaa kuin yleensä. Ja hitaus ei tarkoita samaa kuin velttous. Voit toki tehdä veltosti ja hitaasti liikkeitä, mutta ideana on myöskin lähteä hakemaan semmoista sitkeyttä ja voimaa sinne myöskin hitaaseen liikkeeseen. Eli kontrolloitu hidas liike voi olla ihan yhtä voimakasta kuin nopea liike, ja se voi vaatia ihan yhtä lailla myöskin sitä fokusta ja kontrollia ja treeniä. Ja mitäs muuta mä halusin sanoa, niin slow motionia voi myöskin ajatella sillä tavalla, että mitä sä vaan teetkin, niin sä teet tosi hitaasti. Mutta jokaisella on varmaan ehkä joku mielikuva vaikka semmoisesta slow motion kävelystä, eli sä kävelet hitaasti, ikään kuin aika olisi hidastunut. Ja siinä on paljon lihastyötä ja semmoista keskittymistä, mitä me myöskin sitten tällä kurssilla lähdetään hakemaan. Mutta se ehkä, mitä haluan terottaa tässä vaiheessa, on, että hidas ei ole sama asia kuin veltto tai löysä, vaan se voi olla aivan yhtä kontrolloitu ja voimakas ja vaatia myöskin sitä lihastyötä. Lähdetään ihan lämmittelemään vähän lisää meidän kroppaa. Perustekniikalla tehdään erilaisia harjoituksia. Mä tiedän, että tuutte eri tanssitaustoista ja kysykää aina, jos olette silleen, että mitä sä teet, mä en ymmärrä, niin sitten pyrin selittämään sitten vielä tarkemmin. Mutta ottakaa nyt tilaa, katsokaa, että kaveri ei ole ihan näin lähellä, jos on mahdollista. Tullaan täältä hyvään perusasentoon. Paino on kummallakin jalalla tasaisesti. Polvissa on hyvä jousto. Hartiat on takana ja alhaalla. Tuodaan kädet ylös. Ja rinnan ympäri. Liikutaan koko ajan oikealta vasemmalle. Yhdensuuntainen ympyrä. Tuu täältä kulmaan. Nosta rintaa ylös. Ja rullaus alas. Rinta ylös ja rullaus alas. Pyri hakemaan sitkeyttä liikkeeseen, vaikka tahti on hidas. Liike ei missään vaiheessa sisään. Toinen puoli. Usein kun tehdään rullauksia, niin mä aina sanon, että älä synkronoi sun hengitystä niiden rullausten tahtiin, että sä hengitä liian nopeasti, mutta tässä meidän tahti on aika rauhallinen. Ei haittaa, vaikka se kulkisikin siellä synkassa. Koko ajan soljuva liike siellä kehossa. Kun olet viimeistellyt rullauksen, niin saman tien lähtee rinta ylös. Täältä rintamasuunta kohti peiliä. Sivuundulaatio.
lantion, pystykahdeksikko, alhaalta ylös. Kädet täältä ylös. Sidewinder. Pyri hakemaan täällä sitkeyttä ja voimakkuutta liikkeeseen. Voit ajatella, että ilma sun ympärillä on raskasta. Tai ehkä se on tahmeeta. Ja sä yrität liikkua siellä. Vastakkainen käsi puskee aktiivisesti poispäin. Ja yläkropassa rintakehän kahdeksikko. Keskelle. Ami. Kädet laskeutuu. Hidas ami oikealta vasemmalle. Kädet nousee vartalon edestä. Ylös. Koko ajan samansuuntainen ami. Jatkakaa vaan. Ja välillä tänne. Vartalon edestä kädet. Jätä kädet sivulle. Uudestaan sidewinder. Lähdetään täältä koukkaamaan sidewinderista sivuundulaatioon. Edelleen sama mielikuva ilmasta ympärillä. Yrität liikkua pahmeassa aineessa, vaikka hunajassa. Jätä keskelle. Rinnan ympyrä vasemmalta oikealle. Ja jatkuu. Ja palataan tänne bodywaveen ilman sitä kallistusta taakse. Eli rinta nousee ylös, rinta, alas, rullaus, alas.
ylös. Ja vielä. Tämän jälkeen käydään tekemässä vielä toinen puoli. Ylös, alas, ruusuus. Ja vielä viimeinen. Ja palas. Voitte juoda tässä välissä. Ja kun palailette sieltä, niin älkää tulko ihan tänne eteen. Myös siellä kotona, jos on tilaa pikkusen askeltaa eteenpäin, niin hyvä juttu. Aina voi myöskin askeltaa paikallaan, ei ole pakko matkustaa tilassa. Lähdetään täältä ottamaan ihan normaaleita meidän tanssiaskeleita eteenpäin. Eli täältä useinhan me liikutaan koko ajan joustetuin polvin. Eli meidän tyylissä harvemmin kävellään samoin kuin käveltäisiin bussipysäkillä. Eli meillä on täällä koko ajan vartalohallinta, joustetut polvet. Ja mulla on itsellä usein semmoinen mielikuva, että kävelen ikään kuin jollain lankulla. Eli kauhean leveitä askeleita näin ota. Joo. Ja lähdetään nyt ottamaan askeleita, ihan normaaleita askeleita niin, että meillä kädet vähän täällä heiluu mukana. Eli aina se vastakkainen käsi ja vastakkainen jalka. Sitten kun sitä lähtee tietoisesti tekemään, niin ehkä miettii, että miten tämä nyt tapahtukaan. Ihan normaali kävely. Ja painetaan nyt hidastusnappia. Eli mennään semmoinen 70% siitä, mitä mentiin äsken. Eli lähdetään täältä hitaasti askeltamaan, ikään kuin oltais hidastetussa elokuvassa. Ja tänne voi pienesti ottaa kans sinne käsiin liikettä ja elämää. Se vähäsen korostaa sitä vähäeleisyyttä, mitä sulla on siellä muualla kropassa. Kokeillaan samaa taakse. Seuraavalla kierroksella lisätään pieni tasonvaihto tähän mukaan. Eli me lähdetään astumaan, me noustaan pikkusen ylöspäin ja sen jälkeen meillä on pieni tasonvaihto alas. Eli ikään kuin henkäyksellä noustaan ylös ja pieni aksentti alas. Henkäys ylös, alas. Taakse sama juttu. Henkäyksellä ylös, aksentilla alas.
kerran eteen ja otetaan sinne henkäykseen alas niin myös semmonen pieni käden aalto mukaan. Eli sen jälkeen kun sä oot tullut tänne henkässyt alas ja sit sä vielä viimeistelet käden aallolla. Otetaan kaikki samaan aikaan. Henkäys ylös, alas ja pieni semmonen viipyilevä käden kuvaus vielä siellä. Lähdetään. Eli tavallaan tässä on samaan aikaan vähäeleinen ja sitten semmoinen pieni koristeellisuus, mikä tulee käsistä. Ja usein kun me lähdetään tekemään slow motionia, ihan mikä liike se vaan onkaan, niin siinä on myöskin tärkeää katse. Eli nyt kun te olette kohti peiliä, niin voitte ajatella se fokus on vaikka siellä teidän omissa silmissä, mikäli me tanssitaan eteenpäin. Eli on vähän silleen vaikea lähteä tekemään slow motionia, jos katse koko ajan välyilee jonnekin. Eli pitäkää myöskin vakaana se katse, koska jos on semmoinen peruskävely vaikka näin, niin pyritään niinku myöskin siihen, että se katse on samantyyppinen, eikä tälle. Joo. Onko mitään kysyttävää tästä? Mulla on täällä tämmönen vähän pelottava biisi. Huomasin itse, että se oli vähän pelottava. Voin siis jakaa tämän listan teille, jos haluatte, mitä käytetään täällä slow motion kurssilla. Ja vaikka tämä on tekniikkapainotteinen kurssi, niin mä tykkään usein opettaa tekniikkaa tanssillisten sarjojen ja pikkukoreopätkien kautta. Niin me tullaan myöskin tekemään semmoista pientä jatkuvaa tanssillista sarjaa, että teillä on sitten myöskin jotain ikään kuin kotiin viemiseksi, että pystytte sitten ehkä vähän treenaamaan myöskin omalla ajalla sitä aina sitä pätkää, mitä me ollaan käynyt. Ja siihen mä oon koittanut sitten ottaa sellaisia slow motion elementtejä, mistä mä tykkään. Ja yksi on esimerkiksi tämä kävely. Mutta muuten, kun me lähdetään tekemään jotain sarjaa tällä teemalla, niin ajatelkaa sitä, että jos te teette vaikka, tulkaa vaan tänne mukaan tanssimaan, jos te teette vaikka rinnan ympyrää, että siellä on vaikka joku magneetti, joka vetää teidän rintaa sinne eteenpäin ja aina minne suuntaan sä meetkään. Eli sillä on aina semmoinen niin kuin hidas vetovoima aina kuhunkin suuntaan, mihin sä oot tekemässä. Eli siinä on semmoista niin kuin tietyn tyyppistä raskautta ja intensiteettiä, mitä sä teet. Toinen voisi olla vaikka lantioympyrä, jota sä teet sieltä niin, että siellä on joku vetovoima siellä peilissä, joka vetää sun lantioa eteenpäin ja toisaalta myöskin taaksepäin. Joo. Ja tässä pienessä pätkässä, mitä me kokeillaan tehdä, on vähän erilaisia elementtejä. Aloitetaan, koska kello kiitää näköjään kauhean vauhtia, niin aloitetaan niin, että meillä on paino tällä oikealla jalalla. Ja meillä on lantio tonne kulmaan päin, mutta kierretään meidän rintamasuuntaan vähän eteenpäin. Tuodaan meidän oikea käsi oikean silmän peitoksi ja vasen käsi meidän suun peitoksi. Eli meillä pitäisi näkyä nyt vaan sitten meidän vasen silmä kohti peiliä. Ja joo, pitäkää vaan. Yes. Ja nostakaa kyynärpäät niin korkealle kuin saatte. Eli kyynärpäissä on kunnon kohotusta. Ja täältä me lähdetään tekemään kontrastina erittäin pehmeälle liikkeelle niin semmoista erittäin aksentoitua liikettä. Eli kaikki pehmeät liikkeet, mitä me lähdetään tekemään, alkaa aksentilla.
Eli jos tästä nyt sä lähtisit avaamaan sun kättä, niin sä et avaa sitä pehmeästi, vaan sä avaat sen aksentilla. Ja täältä jos sä avaisit tämän käden, se ei tuolta lössähdä vaan tonne, vaan se tulee sieltä aksentilla. Ja se aksenttihan tulee niin, että sä käytät pikkusen enemmän voimaa siihen liikkeelle lähtöön ja sä saman tien jarrutat sen. Eli täältä kauhealla voimalla lähdet avaamaan ja sieltä sitten aksentti mukaan. Me ollaan täällä ensin, sitten me lähdetään avaamaan meidän yläkättä ja sen jälkeen me avataan meidän alakäsi. Ja täällä me lähdetään sitten tuomaan meidän kädet aksentilla yhteen ja samaan aikaan meillä rintamasuunta tulee kokonaan kohti peiliä. Näin. Tänne. Joo. Eli täältä meillä tulee ensin yläkäsi, sen jälkeen alakäsi ja se tosiaan jatkaa jonkun verran siellä matkaa. Ja täälläkin voitte ajatella oikein voimakkaita käsiä. Ja sen jälkeen me tuodaan täältä kaikki yhteen. Ja sitten kun me tehdään tuohon biisiin laskuilla, me ollaan ensin aika pitkään täällä, ton pelottavan intron ajan. Ja sitten me lähdetään tekemään ykkösellä tää käsi, kakkosella tää käsi, ykkösellä ja kolmosella ja kiinni tulisi seiskalla. Joo, kyllä. Ja sen jälkeen, kun me ollaan täällä, niin meillä lähtee avautumaan meidän kädet näin. Ja samaan aikaan meillä tulee katse ja rinta ylös. Eli ylös. Ja täälläkin voitte ajatella semmoista räjähtävää alkua, sitten se liike viipyilee tänne loppuun asti. Ja sitten me tuodaan 4 aksentilla kädet yhteen. Ne. Se kuuluu sieltä musiikista. Eli kun kädet on tullut tänne, me avataan ylös ja palautus. Ja se palautus saa tulla se tuli niillä aksenteilla. Eli avataan ja aksentit. Joo, kyllä. Täältä tulisi aksentti ja yhteen. Ja avaus ja yhteen. Kontrastina pehmeät liikkeet. Meillä tulisi Maija ja katse, Maija ja katse. Eli ensin oikealle ja sitten vasemmalle, mutta lähdetään siihenkin aksentilla. Eli aksentilla ja aksentilla. Täältä voimakas lähtö ja voimakas lähtö. Joo. Ja käydään vielä tämä 4. kasi tästä. Meillä taas avautuu kädet, mutta meillä tulee täältä ympyrä tai tämmöinen puolikaari ja sitten me palataan samaa reittiä takaisin. Joo. Eli kokonaisuudessaan tämä lyhyt alku tässä meillä. Ensin pelätään sitä alun pelottavaa introa ja sitten siellä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sitten ne kuuluu ne iskut sieltä musiikista. Ja sen jälkeen meillä tuli Maija ja toinen, tämä on myös kokonainen 8. Ja sitten meillä aukee ja täällä taas ajatellaan sitä semmoista aksenttia siihen lähtöön ja sieltä hidastetaan ja sitten me palataan samaa reittiä takaisin. Joo. Paljon asioita selvenee siinä vaiheessa, kun mä laitan musiikin päälle, niin pääsette kuulemaan. Tässä on tosiaan jonkunmoinen pätkä ensin tätä introa ja sitten sieltä lähtee. Joo, näitä tuli 4. Ja sitten lähtee, kuulette täältä rytmiä. Eli alkuasento.
Ja lähtee. Maija. Rinta. Joo, mikä mulla jäi tuolta välistä? Avaus ja se. Avaus ja pam pam pam, joo. Joo, no siinä ei tarvitse tuoda ihan niin kuin ylös asti, mutta tälleen vähän kohota katsetta. Joo, kyllä. Mennään vielä. Ja lähtee. Maija. Avaus. Joo. Eli tässä vuorotelkaa tosiaan semmoisen aksentilla lähdön ja sitten semmoisen ajatelkaa, että hidastatte välittömästi sitä liikettä. Ja peukalot tuokaa tänne kämmenten piiloon. Sitten me lähdetään kävelee. Todella hitaasti. Ylös. Alas. Mennään vaan vielä. Nostatte rintaa kanssa vähän tässä, kun nousette ylös. Ja rullaus viimeistelee. Mä tuun välillä tänne. Katse voi alussa olla luotuna alaspäin. Täällä oli kohotetut kyynärpäät alussa, hartiat mahdollisimman rentoina. Täällä liike ei missään vaiheessa pysähdy kokonaan. Aina oot matkalla joko ylöspäin tai alaspäin. Menkää te kerran.
Hyvä intensiteetti. Rauhallinen katse eteenpäin, omiin silmiin. Joo, kyllä. Tuolta Jenni oli laittanut kommentin, että näyttää maagiselta tuolta katsottuna. Kiitos Jenni, niin näyttää. Mä huomasin nyt saman, kun mä katsoin, kun te tanssitte. Joo, kyllä. Semmoinen niinku follow along show. Mennään vielä, mä tuun tänne. Kärsiikö musa laittaa ihan vähän kovemmalle? Mä kärsin jostain hetkellisestä kuuroudesta selkeästi, kun mun mielestä musa on koko ajan liian hiljaisella. Jos ois YKK ne, ylös, liikkuu CK, alas. Koko ajan. Joo. Yes. Kysyttävää, kommentoitavaa tässä vaiheessa. Yeah. Joo, siinä tulee semmoinen pieni elo sinne ranteista sormenpäihin. Jos ei ihan kokonaista aaltoutuu, niin kuitenkin semmoinen elämä siellä. Joo. Koko ajan joku paikka liikkeessä. Joo, kyllä. Joo. Käydään tää vielä kerran. Ja mä olisin halunnut, että meillä olisi pikkusen enemmän jäänyt aikaa nyt tälle kehonhuolto-osuudelle, mutta sitten meillä on kuitenkin vielä vajaa 10 minuuttia sille. Ja itse asiassa mehän aloitettiin 5 yli, eli meillä on vielä varttitunti tätä tuntia aikaa, eli ennätetään hyvin. Ja nyt jokainen kuvittelee todella raskaat jäsenet. Aattelet, että kaikkia lihaksia, mitä pystyt jännittämään, niin jännität. Ja myöskin täällä, kun meet eteenpäin, niin ajattele siellä, että se lähtee sieltä ihan sun koreesta lähtien, se nosto sinne ylös ja sitten painot sinne alas. Eli siinä on koko ajan semmoinen jännite ja semmoinen intensiteetti niissä liikkeissä. Mä en tiedä, jotakin ehkä auttaa just miettiä enemmän sitä jännitystä sinne lihaksiin, ehkä toista auttaa se, että miettii sitä ilmaa siinä ympärillä. Mutta joka tapauksessa haetaan aika semmoista niinku maanläheistä, toisaalta yllättävää, kun ne tulee ne aksentit sieltä, ja toisaalta semmoista erittäin virtaavaa, liikkeestä toiseen soljuvaa tanssia. Ottakaa matot esille. Sieltä saa niitä lainamattoja, erilaisia. Mä veikkaan, että mä otan parhaiten, jos olette niin päin, just silleen matto pitkittäin kohti, eli just eri päin kuin mulla. Ja nyt sitten osallistujat, joilla on asioita, niin sitten omaa kroppaa kuunnellen ja sitten huikkaa, jos on joku juttu, mitä et pysty tekemään tai jos on muillakin, niin sitten katsotaan korvaavaa liikettä. Joo, kyllä.
Tai sitten voi ihan kokonaan vaikka levätä sit jossain lapsenlepoasennossa tai muussa, jos on joku semmoinen liike, mitä ei pysty tekemään. Tullaan täältä konttausasentoon. Pyöristä selkä. Rentouta niska. Ja ojenna. Tuo katsetta ylöspäin. Ja pyöristä. Palauta tänne neutraaliin asentoon. Tullaan täältä alaspäin katsovaan koiraan. Voitteko keskittyä ottamaan muutaman hengityksen täällä? Tai sitten samalla aktiivisesti venytellä siellä niitä jalkojen takaosia, eli tuoda kantapäitä vuoron perällä. Täältä vasenta jalkaa vähän lähemmäs keskustaa, oikea jalka nousee ylös. Ja tuo täältä oikea jalka eteen ja tullaan täältä pakaravenyyn. Aloitetaan ensin täältä vähän ylempää. Ja pyri pitämään täällä aktiivinen vatsanpohja, kore, eli ei vaan levätä täällä asennossa, vaan pyri pitämään koko ajan semmonen hyvä koonti siellä lantiossa ja keskivartalossa. Ja tullaan täältä vähän alemmas. Voit keskittyä täällä, ottaa oikein syviä hengityksiä. Sinne selkään ja kylkiin. Ja jos haluat, voit tuoda täältä oksan myös lattialle tai käsien päälle. Silmiä kiinni, niin voit pikkuhiljaa availla silmiä ja lähteä sieltä hitaasti nousemaan ylöspäin. Jos tuntuu sopivalta, nosta sun takajalkaa ja nappaa sieltä nilkasta kiinni. Ja voit myös ihan vaan olla siellä jalkamaassa. Vapauttele sieltä. Takajalka, mikäli otit siitä kiinni, tuo kädet lattialle, alaspäin katsova koira. Tuo nyt oikeata jalkaa lähemmäs keskustaa, vasen jalka lipuu ylös. Ja täältä pitkä askel eteen. Toisen puolen pakaraveny. Sama homma täällä, aktiivinen kroppa, keskivartalo. Ensin täällä vähän ylempänä.
sieltä voit lähteä laskemaan alas. Ja voit tuoda otsan sinne lattialle tai käsien päälle. Pidit silmiä kiinni, niin voit hiljaa availla silmiä. Ja sieltä lähtee rauhalliseen tahtiin nousemaan ylöspäin. Alaspäin katsovaan koiraan. Sieltä polvet lattialle ja tullaan istuma-asentoon kohti peiliä. Jätä sun vasen jalka tänne kulmaan, oikea jalka kohti peiliä. Varmista täällä, että lonkkaluut on samassa tasassa. Täältä voit vähän flexata oikeaa nilkkaa ja lähdetään täältä ulos hengityksellä tulemaan eteen taivutukseen. Ajattele aina sisähengityksellä pituutta selkärankaan ja uloshengitys syventää venytystä alaspäin. Täältä pikkuhiljaa kohti suoraa selkää. Vaihda jalka. Varmistetaan taas lähtöasennossa lonkat. Ne on siellä tasassa. Ja lähdetään sitten sieltä tuomaan itseämme eteenpäin. Ja keskity tosiaan tietoisesti sinne sun hengitykseen. Samalla pääset vähän rauhoittamaan kroppaa kaiken kiireen keskellä ja erityisesti ton näytösviikonlopun jälkeen. Ylöspäin. Suoralle sylälle. Avataan kummatkin jalat kohti peiliä. Ei tarvii olla kauhean leveä haara, semmoinen mikä tuntuu tänään sopivalta. Pyri pitämään selkää tällä suorassa. Ja lähde tassuttelemaan sun käsillä itseäsi eteenpäin. Voit pysähtyä sinne, missä alkaa tuntua niitä kireyksiä. Ehkä sisähengityksellä vähän saada pituutta sinne selkään. Ja ulos hengityksellä ajatellaan, että lähdetään sulamaan sinne venytykseen.
hitaasti pois venytyksestä. Tuodaan jalat yhteen ja ristiistuntaan niin, että jompikumpi jalka on siellä edessä tai päällä, eli joko täällä tai täällä. Ja pyöreällä selällä lähdetään nyt tassuttamaan taas käsiä eteenpäin ja pyöristetään sinne kohti lattiaa. Vaihdetaan jalka. Eli se jalka, mikä sulla nyt onkaan edessä tai yllä, tulee alemmas tai taaemmas. Ja täältä taas sama juttu. Pyöreälle selälle ja alas. Hitaasti ylös. Elina on vielä hereillä. Hyvä. Tullaan leveään kyykkyyn. Pyritään pitämään täällä selkä suorana. Kädet voi tuoda yhteen. Kyynärpäillä voit hellästi avata vähän lisää jalkoja auki kierroon. Voit tuoda painoa puolelta toiselle. Täältä sormenpäät lattialla, lantio ylös, kannat kohti takaseinää, voit ottaa vähän leveämmän asennon vielä sinne. Pyöristä selkä, rentouta niska ja ota kyynärpäistä kiinni ja anna sun koko yläkropan roikkua siellä veteen. Vapauta sieltä kädet, tuo sormenpäät lattialle ja velytä jalat yhteen. Jousta polvista, puske lantio alle, rullaa nikama nikamalta ylös. Tuo lopussa vielä kädet ylös. Pyöräytä hartiat taakse. Ja pyöräytä vielä pää pari kertaa. Kokonainen ylös. Ja toinen suunta. Kiitos tunnista ja kiitos ensimmäisestä kesäkurssi-illasta. Näitä on meillä vielä 3 jäljellä. Mikä?
Ei ainakaan mistään mun koreosta, mutta se on kyllä saattanut soida sillä Midnight Macabre-kurssilla alkulämpissä. Joo. Ai niin, Arte oli muuten hommannut tommosia siis aivan upeita noita vähän niinku termosmukeja, tommosia mustia TTK:n termosmukeja, niin niitähän nykyisin on täällä saatavilla ja myöskin näitä TTK-paitoja. Että jos jotain haluaa ostaa, niin sit vaan nykäskää hihasta. Hei, kiitoksia Jennille. Ne on tuolla vitriinissä, sieltä pystyy katsoa, että millainen se on. Joo, kiitos paljon Jennille ja kiitos myöskin tallenteen tekijälle. Ja nähdään toivon mukaan studiolla sitten torstaina tai sitten tälleen live-streamin ääressä. Yes, nähdään! Moi moi!